Loimenluonti. Loimen luomiseen tarvitset pirtakoukun. Loimilanka asetetaan matkakangaspuiden lähelle ja solmitaan kiinni varpaan puiden takaosassa. Pujota loimilanka pirtakoukun avulla ensimmäisen merkkilangan kohdalta korkeampiin väliin läpi ja kiedä lankalenkki loimitikun ympäri. Poimi uusi loimilankalenkki. Tällä kertaa se tulee varvan yläpuolelta. Pujota lenkki seuraavan korkeampiin väliin läpi ja kiedossa taas loimitikun ympäri. Loimilankalenkit poimitaan vuorotellen varvan ylä- ja alapuolelta. Huomaa, että tässä vaiheessa jätetään pienemmät pinvälit tyhjiksi ja loimilankalenkit pujotetaan ainoastaan pirran korkeista väleistä. Jatka pujottelua samaan tapaan, kunnes olet päässyt toisen merkkilangan kohdalle. Solmi viimeinen loimilanka varpaan kuten luomisen alussa.